Ihan tähän video alkuun tällainen pieni shoutout Katelle, eli käykää ihmeessä tilaa tällainen kanava kuin Katte. Sillä on nyt 721 tilaajaa ja jos me saatais siellä 750 tilaajaa, niin se olisi aivan mahtavaa. Plus, että me tehtiin nytten eilen niin yhteisvideo, eli mä oon tosiaan mukana taustalla. Mutta käykää ihmeessä katsomassa, jos teitä kiinnostaa. No niin, moro tosiaan kerran teille kaikille ja tervetuloa uuden Clash Royale-videon pariin. Ja tosiaan tänään me pelataan tällaisella uudella dekillä. Tosiaan mä vaihoin tähän ainoastaan Minion Horden, tai siis Executionerin vaihoin Minion Horden tilalle, koska nykyään Minion Horde häviää aika monelle kortille, joten mä nyt päätin, että vaihan sen Executioneriin. Ja tosiaan kaikki on tervetuloa tänne mun clanniin, eli tää on Lana ja YT Clan. Ja nyt täältä on vielä 5 paikkaa vapaana, eli jos kiinnostaa, niin tulkaa ihmeessä. Ja niin Clan-chesti meni ainakin hyvin. Saatiin 3 minuuttia ennen kuin Clan-chesti loppui, niin 10/10, eli se oli aika mahtavaa. Just saatiin kerätty se 1600 crownia, ja se on aika huikea luku. Mutta mennään nyt tosiaan Friendly Battleen ja testataan tätä uutta dekkiä. No niin, hetihän sieltä tuli joku, kuka tulee. Viltsu 16. Okei. No, jos me saadaan tää voitettua tää peli, niin se on aika hyvä, koska mun pitää itse asiassa vähän näyttää, että miten tää dekki niinku toimii ylipäätänsä. Mutta jos toi meidän Furnasen nyt pääsee koko ajan hoverille, ehkä tää nyt ei mitään. Nämä pelit on ihan turhia, jos meissä ei tehdä mitään. Tai vastusta ei tee mitään. No, kyllä se nähtävästi jotain tekee. Mutta mä luulen, että ei ole ehkä niin järkevä. Okei, Lightning. No, se oli ihan viisas tossa tapauksessa, jos ei silloin Fireballia tai mitään muuta. Meidän Executioner sai kyllä ton tornin niin lovelle, että Käyn uutta puskua vaikka tän on vasempaan reunaan. Koska noin Furnasen Fire Spirit saa kyllä tuhottua aika paljon tuohon. Tai tehtyä damagea tuohon oikeapuolimaiseen torniin. Ja enää 1 Fire Spirit tosiaan riittää, eli jos sieltä nyt jes hyvä. Sieltähän ne tulikin. Meidän pitää puolustaa aika hyvin tää hyökkäys, nimittäin näyttää aika pahalta. No, ehkä se ei enää näytä niin pahalta. Näytti jo vähän siltä, että sieltä tulee kova hyökkäys, mutta ei se sitten ollutkaan kauhean paha. Nyt se Lightning meni vähän huonosti siihen. Ei osunut ihan tuohon Hog Rideriin, mutta koetaan pelata ihan puhdas peli, jos se oikeasti Lightningia pelaa noihin tovereihin. Nyt voitais hakea ihan 3 kruunun voittoa. Itse asiassa me voitais mennä pelaa toinen matsi ihan kunnon ladderiin. Okei, nyt näyttää vähän pahalta. Koska mä käytin noin mun mikä tää nyt on? Joo. Se oli sitten ehkä siinä tää, eikö hetken. Toi golemihan kuolee ennen kuin se pääsee torneille. Että ei siinä mitään. No sinne kyllä kuoli meidän Executioneri, muut noin Fire Spiritit saa kyllä tehty ihan järjettömästi elämää, jos ne pääsee tonne. No ei, 1 ei päässyt kai. Mutta loput 5 pääsi. Aika hyvin tuo Executioner kyllä hoitaa noin E-barbitkin, ainakin jos ne on samalla levulla. Ja mä en voi sille mitään, että tää lagaa vähän tää ruutu. Mä en tiedä mistä se johtuu. Ehkä se ei saa sitten yhtään damagea. Okei. Se ei saanut tehty yhtään damagea. Okei. No mut mennään nyt pelaa kunnon battlea. Katsotaan, että jos sinne tulisi joku oikein kova vastus, niin päästään sitten vähän löydyttää sitä. Okei. Pelataan tää perus Hog Rider, Fire Spirit hyökkäys. Toivottavasti sille Executioneri ei taida olla.
Mikä näytä siltä. Näyttää kyllä pahalta tää tila. No ihan ok me kyllä saatiin. Me päästiin joholle ainakin. Siinä oli jo lähellä. Toimi onneksi saadaan ainakin tolla hoideltu. Aika suht kohti. No sai se 2 hittiä. Aika ärsyttävät sellaiset 2 hittiä. No kokeillaan tehdä uusi pusku tonne oikeeseen torniin. Saataan tästä joku aika. No, se kyllä pelaa aika hyvin. Kun sanoo tuohon, että well played, kun se pelaa kerran noin hyvin. Mitäköhän tää jätkä yrittää? Mut nyt kyllä rippas toi torni. Rips and over. Itse fireball riittää, niin se on siinä. Me voitais periaatteessa puolustaa kiinni, mutta mä en näe siihen kohti syytä. Mut nyt näin kyllä on pakko. Well played. Mun pitää kyllä keskittyä tähän peliin, että mä saan jotain hyötyä tässä. Oliko ihan pakko päästä tuohon Elite Barbarin tonne. Nyt siinä voi käydä silleen, että se laittaa mineria tonne vaan. Se laita. Se laita. Ei se puolustanutkaan. Tää kyllä tosi heikolta tää tilanne. No ei se niin paha ollut. Jos tuohon tulisi nappi fireballi. Aika hyvin se onnistuu. Näin sitä pelataan. Jos noin saisi tehty jotain aikaiseksi. No ne saa tehty ihan ok määrän damage. Noin. Puolustetaan nyt taas toi hyökkäys. Ja nyt on se Hawk Riderin paikka. Okei, good game. Se oli kyllä jännä peli. Meni overtimen viimeisellekin sekunnille. Mut nyt mulla on taas sellainen pieni nousukausi tosiaan. 3600 on nyt taas täynnä. Ihan hyvin tästä on noustu. Mut joo, eikä mulla on tässä muuta. Kiitos kun katsoitte tämän video. Ja käykää ihmeessä kattoo Katen kanava. Ja ei mulla tässä muuta. Se on ensi video. Moro! Surprise, motherfucker!